Voi siun, nyt on lasetettu, kuulkaa, semmoinen määrä populaa tänne, niin tota, me sä kuule kappelin pimu vähän sivommalle, kun tää on tuota niin, me poitsujen kanssa jään tähän. Me tultiin Sorvan kylään sananmunnosfestivaaleille. Nyt kannattaa hyödyntää kaikki loppukesän tapahtumat. Kumpi oli Honkalan Tauno te? Kato, mä en ollut tunnistaa, kun on vaatteet päällä. Joo, se on hyvä, että sä oot näille kylävestreille laittanut tommoseen pajan päälle, missä ei pienet oksinustaarat erotu, niin tuota. Tänään nimittäin saattaa olla, että on ihan kuulkaa tuota. Pikkasen ollutkin roskapukkua tuolla, niin mä kaikki tietää kyllä pikkasen kappeliin porukat, että mä en koskaan niele, mä aina syljen, mutta pieni lapsus sattui tossa, että meni ihan pari pulloa susta pinonuoria tuohon. No ja onks sä sitten Jontte? Kiva nähdä suakin. Yhdessä ollaan jumpattu Lärvän kytinässä. Joo, se on Sorvankylän pikkasen kappelin tämmönen tuota niin jumppaseura. Siellä me hikoillaan senttien kanssa. Jonttekin siellä. Just se, joo, nää pojat on kovia soittamaan, kuulehan hurjaan, että tuota niin, hei totisesti pilaa komppia, he on sellaisia. Mun pitää ottaa pikkasen tätä kahvia. Oikein mukitolkulla pakko, että selviää tässä, koska mä oon pikkasen järkyttynyt. Kukaan ei oo rofeet omalla maallaan paitsi minä. Täällä on lapsiakin näin paljon, niin no tää alkuperäinen juttu oli tietysti, kun tänne oli tilattu se munamies, mutta hän on sen verran tuota niin kallis artisti, tää pikku mulke, tämä. Ei ollut Sorvankylän yhdistyksellä varaa tähän. Sinähän se olisi voinut olla ihan hyvä, kun katselee sorvalaista rouvashenkilöä, niin tuntuu moni olevan munan perään, ettei sinä se. No nyt tää meni aivan tuota, niin mä oon pahoillani. Niin tuo, tiedätkö sä tota Jontte, ootan mä horasen tää. Nyt on kuule jo. Nyt voi aloitella tää meidän tuota uskomaton spektaakkeli, joka täällä käynnistyy aivan, kun mä ehdin, kun mä saan itteni selväksi tässä. Sen verran täytyy sanoa tästä munamiehestä, niin tosiaan kun tämä on tällainen Sorvankylän sananmuunnosfestari, mähän näistä sananmuuntelusta sillä tavalla itse ymmärrä kauheasti. Sen verran on joku vihjailu, että pastori Luttisenkin, että mullakin olisi niinku jutut viistossa, mutta se ei pidä paikkaansa millään tavalla. Että kyllä mä oon itsekin omia saarnojani soitellut aina takaperin niinku näitä heavy poppilevyjä silloin aikoinaan 70-luvulla, kun niistä näitä viestejä edittiin, niin kyllä mä oon tullut ihan siihen tulokseen, että väärinpäin soiteltu. Nää ihan solkkumuussia nää. Ihan täyttä solkkumuussia. Mä en ymmärrä tämänkään tapahtuman luonnetta, mutta kiva on, että ihmiset yrittää ja näin poispäin. Ite pidän henkilökohtaisesti pikkasen tämmösen, Jontte, pakanallisena tapaa. Sitähän sä kysyit. Sitähän. Sä oot niin hesselipappi, että se on. Pidä pää kiinni, Jontte, kun sua ei jaksa kuunnella, kun sä oot tuommoinen vanha kylähullu. Kylä. Jos hänet tapaatte tuolla kyläraitilla, niin no, joo. Nyt, koska mäkään en ole mikään tuota, niin täytyy sanoa, että näihin ristillisiin pyhiinkin niin liittyy paljon pakannallisuutta. Pääsiäinen on hyvin ristillinen juhla, pikkassa kappelissa sitä kovasti vietetään. Siihenkin valitettavasti liitetään nykypäivänä niin paljon kaikkea pakannallista. Sillä on kaikki tutut virpoo ja trollit kuiskii, kuulkaa, ja kaikenlaista se on, mutta kuulkaa, jos tämmönen pakanallisuus ei kiinnosta, niin ei muuta kuin tänään vesterin jälkeen, niin pikkasen kappelin pihamaalle, niin siellä kuulkaa järjestetään semmonen kirkollinen tapahtuma. Siellä on tämmönen sokkelin kivitys kyllä siinä pihassa sitten, niin se on ihan kiva kaikille täysikäisille. Kiitos vaan, mä halusin nähdä sun vaan kato kumartamaan, kun sä oot tonne pakana. Istu alas jo. 3 markkaa kuule sulla on, mulla on sulle kuule semmonen turvaton 10 vaan tässä kuule, minkä mä kohta latasen sulle. Koska mäkään en ole mikään halpa artisti, mä oon tämmönen aika hintava pappi, niin heti tähän kärkeen. Ai sielläkin oli yleisöä justiinsa, joo. Mä rajasin teidät ihan tarkoituksella pois, koska siellä oli tää Sorvan köyhä kanssa.